Vähän oli tiukka ihan tuolle. Mikä? Lenkki on päässyt. Jaa. Thank you.
tuossa. Ja kiiri pelasi eilen pelikone. Se ei semmoinen keskusjohtoinen oikein toimi niin kuin se pitäisi. Mitä? Oikeesti? Joo joo, tuolla painaa viitonaapio. Yrittää juosta kilpiin. Niin se voi saattaa itse juokseen Porokylä asti ja sitten... Se ei oo. Gracias.
Katsotko, kun kauheat katkot lähtee? Tietenkin. Tulee aina tuosta. Hengityssuojelu pitäisi kuulla. Näkyy nyt, että onko joku ostanut siellä? Tuossa on metin. Ei kuule yhtään. Jos me olette sillä, niin se olisi ihan auki. Olisi, olisi. Olisi yleinen. Me tavoitteessa ei ole mitään tehtyä. Se on varmaan jäänyt myymättä. Olisiko? Se on kato laitoliitimalla. Sillä on sen ollut laitettu. Se on tämmöinen. Olisiko se jostuttu? Kyllä. Thank you.
Hyvä maamerkki. Oliko valtimolta kyyttiin tosseen? Tiedä, että päivän jäi.
Thank you.